Noin sun pitää tehdä. Ota silleen, että lohe mahtuu kuvan kanssa, että se voi alkaa suulla. Lohe siirry vähän. Niin tauot suu. Tai se juo aika. Vittu itekö toi haukoo suuta? Niin ei kerro. Joo, meille, joo, mitä meillä on tapahtunut. Joo. Terve taas. Hyvää iltaa kaikille katsojille. Vittu, aika hiljaa. Hei, olkaa nyt hiljaa. Nyt on Napapiirin 10. tuotantokauden ensimmäinen, ei kun toinen jakso kyseessä. Olemme täällä Puolassa vanhassa raunioituneessa uudelleen rakennetussa linnassa, jossa on säilytetty vankeja. Mitä? 60-luvulta 82-vuoteen asti, joka on nyt uudelleen restauroitu asuinsijaksi turisteille. Yösija maksaa noin 5 € per henkilö per yö. Ja mikä parasta, huoneissa ei ole juoksevaa vettä, saati suihkua, eikä tietenkään vesiklosettia. Mutta takaisin päivän tapahtumiin. Jouduimme luopumaan vanhasta edellisestä yösijastamme nuorekkaasta hotellista aivan keskustan ytimessä, jossa sydämemme sykkivät lämpiminä tuntien tämän kohtalokkaan oluen tuoksun viereisestä panimosta ja läheisestä taihierannasta. Sieltä muuten tuli muitakin tuoksuja. Hotellin luovutuksen jälkeen siirryimme takaisin laskettelun pariin. Laskettelu oli kuitenkin hieman epäonnista, sillä puolen tunnin jonotuksen jälkeen huomasimme, tai meille kerrottiin, että meidän korttirahamme, muovirahamme eivät kelpaa maksuvälineenä tässä Puolan kotoisessa kaupungissa, joka ihannoi vanhoja oravan nahka-aikoja ja muita tärkkelyksessä kyllästettyihin valuuttoihin, joten jouduimme palaamaan takaisin keskustan syövereihin ja nostamaan automaattista lisää paikallista valuuttaa. Vittu Vesa! Rengasrauta. Joo, rengasrauta. Kuitenkin 45 minuutin odottelun jälkeen saimme nämä urheat ritarilliset henkilöt takaisin automaatin syövereistä. Heillä oli mukanaan iso tukku rahaa, jolla he kustansivat kaikkien meidän hissiliput. Mene nyt näkee jo. Mennään jo ylös. Yleisön pyynnöstä hyppään parin vaiheen yli ja olemme jo ylhäällä rinteessä. Rinteestä siirrymme kohti toista vuoren huippua, jonka jylhiä rinteitä laskeudumme alaspäin ja sivuttain, kunnes löydämme sopivan vuoren notkon, johon lapioida hieman lisälunta ja kaivertaa sulavaa kaarta, jota pitkin pystymme liukumaan ylöspäin sopivaa vauhtia. Ja vauhdin kiihdyttyä huippuunsa nousemme sitä ilmaan ja... Mitä vittua täällä tapahtuu? Tästä lingosta Jani suoritti muutaman kauniin suorituksen. Näitä olemme nähneet koko vuoden ja edellisen vuoden ja 5 viimeistä vuotta Janilta. Takaisin asiaan.
Sen lisäksi törmäsimme muutamaan kauniiseen suomalaiseen ihmiseen mäessä, jotka opastivat meitä alas. Alas rinteestä. Rinteen alapäähän päästyämme löysimme oman automme. Autossa oli rengasrautaa ja auto oli lukittuna. Joo, yritimme käyttää rengasrautaan seesamaukene ja onneksi paikallinen lainvalvoja Stetsonissaan ja nahkaisissa housuissaan saapui paikalle ja 100 paikallisen räkäkiekuran panosta vastaan suostui avaamaan automme rengaslukot ja pääsimme takaisin saastuttamaan puistoa, jonka jälkeen siirryimme tänne keskustan puolelle Basil Hiirimestari etsivän meille osoittamaan hotelliin. Ja hotelli olikin vanha linna, josta kerron teille jo alussa. Joo. Hotellista siirrymme nauttimaan amerikkalaisia mustien ihmisten kananugetteja. Ravintola oli tietenkin KFC. Seestä pääsimme STC:n, jonka nimi oli valon puuttuvuus. Oli pimeää ja valoa ei ollut laisinkaan, joten emme nähneet Snowparkissa mitään. Jonka jälkeen siirrymme taas KFC, jonka jälkeen olemme tässä. Jani poistui paikalta. Samoin kuin Jani tehnyt viimeiset 5 vuotta. Jani saapui jälleen takaisin. Samoin kuin Jani on saapunut viimeiset 5 vuotta. Nyt Tuomo saukoo teille suuta, niin kuin kalakuivalla maalla. No. Kiitos kun jaksoitte kuunnella. Tämä oli erittäin hauskaa. Ja meillä oli paljon napalmia, jonka päällysteinä oli pieniä puutakkeja ja puisia ihmisiä, joiden sisällä oli pieniä kuoriaisia, joita ajoi 2 suurta kärpästä, jotka olivat pienen hehkulampun sisällä ja lähettivät telepaattisia sähkeitä, jotka ohjasivat ihmisten mieliä. Kamera pois, mä en kestä.